tervetuloa meidän kanavalle. Joo, tällä kertaa lähdetään tutkimaan tämmöistä kohetta. Tuolla näkyy eessä tuommoinen punainen, vähän vintsalla oleva rakennus, niin aloitetaan siitä. Tässä on paljon muutakin, mutta katsellaan ne sitä mukaan, kun niitä tullaan. Tää on vissi jonkin sorttinen aittarakennus. Tämä taitaa olla. Joo. Näyttäisi, että on kärsinyt jo. Katto on painunut sissä. Tuhoja. Hirmuset tuhot. Katsotaanpas. Kannattaa edes kurkistella? No eipä kannata. Eipä kannata. Haikohan me haessa? Oi kauhia paikka. Katto on tullut niin alas, että ei ollut mitään edes nähtävää. Ei. Katsotaan sama juttu tässä, kun näkyy. Joo. Tää on antautunut. On sinne jäänyt tuommoinen luisvuittoni. No niin on. Entäs seuraava? Siellä on... Mitähän se? Onkohan siinä ollut hyyssi? Katsotaanko. No ei oo. Ei, kun siellä on tuommoinen lapionvarsi jäänyt. Niin on. Laiskain Lasse on lähtenyt ja lapionvarsa jäänyt. Sitten vielä... Sitä on joku alusastia, kun tuo on tuommoinen... Tuommoinen. Tässä on se huussi niin on ollut. Joku, joo. Kyllä. Tän täällä on muuta tuommoista sekaavasta niin roinaa. Mikäs tuo on tuo, tuossa ketjujen pialla tuommoinen puine alue, niin, jossa on joku tuommoinen... En tiedä, tuo näyttää ihan tähän kellolta. Siinä on niin ollut joku kello. Niin on tainnut olla. Suksisaavoja on, rottinkin mallia. No niin. Ihan joku kappale. Polkupyörän rengas. Siinäpä ne aarteet siellä. Kyllä. Yhden romun toisen aarre, vaan mitenkä se meni? Täällä on tätä roihna. Aha. Perisuomalaiseen tyyliin. Peltipönttöjä niin ja viinapulloja. Kyllä. Joo, lähdetäänpäs takaisin päin tuonne. Tuolla on toinenkin ulkorakennus, se on oletettavasti saa. On, tämä on ollut pitkät ajat jo pois käytöstä tämä paikka. Sitten mennään vähän matkoon, niin tulee vähän perspektiiviä, että minkälaisessa kunnossa tämä piha on. Tuossa tuommoinen sivuvilkaisu, tuossa on se varsinainen kohe. Tämä rakennus. Niin voisi sanoa. Kyllä. Kyllä näin voisi sanoa. Sinne osittain pääsee sisälle. Osittain ei uskalla mennä. Joo, mutta tuolla. Tämä on varmaan saunarakennus. Kyllä. Siitä on lähtenyt kattoista peltiä niin irti. Savupiippu on vielä jollain tavalla kasassa. Tässä taitaa olla tätä tataria, mikä leviää ihan niin on tätä. Sielläkin on käynyt tuho. Oho. Sieltä on katto muuttanut alaa. Ikkunasta näkyy laipio. Joo. Se on heti kun pellit on lähtenyt. Niin no niin. Muuttoliike on alkanut. Tästäpä nyt ei arvo mennä tämän pitemmälle. Katso siitä kameran lomittaa. No kato. Lovi ei aukene meille. Ei tuskin muillekaan. Siellä on tommonen pata. Joku pata, en tiedä onko kotapata, kaikki ne ei oo kotapatoja. Vaikka joku niin väittääkin. Entäs tuolla sitten? Siinä taitaa ovi aueta. On ovi. Joku vaijeri tarttuu jalakoihin. Aha, täällä on, täällä on muuten pelattu jääkiekko. On oikein kahden pelin, kolmen pelin. Sitten Kimple. Niin on. Ja Ruotsi Neuvostoliitto on tämä. Joo, tämä on ollut siinä kuule... Neuvostoliitto on pötkyttää kentää. Tuolla on tuota vielä, katoppas, keskiympyrässä vielä hyvin tuttu sponsori. No niin on. Tässähän on tuota... Sitten joku laata tuossa tuonne. Täällähän on... Nämä on kato ihan... On.
Suostuuko se sun tarkentamaan siihen? Ei, tää on semmonen valaistus, että ei. Niin. Kimplessä on noppa vielä siellä. Kyllä. Ja kutoset. Ruotsalaiset taklaa toisiaan. Niin taklaa. Tuolla on ukot jo lähtenyt niin, kotiin ja ei jaksettu ennen pelata. On pelattu kaksi peliä loppuun ja sitä otettu lopulta varaa ottaa niin. Tähän yhteen. Tuolla on joku kövenpätkä. Niin, on aika paksu köys. Onkohan voimisteluköys? Joo. Joo, semmoista on siellä. Jaha, siellähän on kassara. Joo. Taikka vesuuri, niin. Mutta meillä päin se on kassara. Näyttää vähän olevan huonossa kunnossa. Kyllä, on ollut tuossa muuten jonnin aikaa. On. Aika hienot ovet on kuitenkin tuossa. On. Sieltä näkyy. Katsotaanpas tuota talloa, että mitä. Haetaanko myös sille mitään? Onko sielläkin käynyt romahdus? Niin. Tuossa tullessa näkyy semmonen, että kuisti oli kuatumassa. Ja se on salavannut etuove. Niin, että siitä ei ole mitään asioa sisälle. Mutta katsotaan, tuossa on autotalliovi. Ehkä autotalliovi. Niin. Niin siitä. Kö, mennään kahtomaan. Täältä on valoa kansalle. Joo, siellä on valoa. Vähennettä vähän tehoja, niin ei väpäätä kuvaa. Se on kasvanut jotain. Joo, se on jo. Nyt piti vettä näihin linsseihin kovin pahasti tässä puusta. Leikitäänpäs vähän valolla ensin. Tämmönen, kyllä tämä autotalli. Tämä on niinku kuin utu. Utu, oikein kostee utu. Täällä on. Keskuslämmitys, kattila. Joo. Siinä on tuommoinen, milloin oli tämmöiset ollut in. Joo. Näyttää, että on ollut käyttämättä vuosikymmeniä ja oikeasti, kun tuossa on seinäkin sitten pullistunut tuolla. Niin on. Tuossa on tuo vesisäiliö ja. Siinä on vähän venttiä. Aika kosteita. On. Ja tuolla tuo mittarikki, niin ihan on veen peitossa. Tänne on lämpöpatterit tuolla. Niin on. Tuosta on varmaan yläkerrasta. Niin. Täällä on raivotkaakin pulla. Aika vanha Sunlight-pulloja. On. Tää niin kaikki kieli hirveen 70-lukuista olevan. Mm. Tuossa tuokin. Mikäs tuo nyt on? Tuo on tuommoinen metallipönikkä. Onko siinä ollut petrolia tai jotain? Kaatonokka on. Kyllä. Siellä on auton pistoo, jäähdytys, paisuntosäiliö itse asiassa. Kyllä vaan on. Mykäksi vettä. Kyllä. Tuossa on tuommoinen ihmepatteri. Näitä oli jossain muuallakin on nähty. Niin on ollut. Lyhyempiä oli silloin se mäntykangas löytö. Kyllä, joo. Siellä oli näitä lyhyempiä pattereita. Tosi en tiedä miltä vuosikymmeneltä nuo on. Tässä on tämmönen, kyllä niin 70-luvun täkki, on. Että. Tullo Jaffa mieleen. Niin, tullo. Tännehän on jäänyt vähän polttopuitakin. Niin, tai mitähän puita nää lie? No, en tiedä, kovin ovat pehmosia. Tiiliä on tuossa. Joo. Jostakin. Sitten ovi. Ovi on siinä. Tässä on vähän se roinaa. Se on tämmönen pitkä puuhöylä ja tahko. Tahkossa on muuten omalaatuinen viritys. Ketjut on siinä. Ketjut ja sitten tuossa polkupyörän vanne ja siinä on hihna, kiilahihna. Oho, onko tämä semmonen parempi malli? Tämä on. Tätä on voitu pyörittää ehkä sähkömoottorilla. Oi oi. Joku on ajatellut, että tämä on helpoksi tämä. Tämä on tuollainen pikkuhöylä. Tämä valo sotkee enemmän kuin suora kulma. Ja kaikkea tässä on. Kaikenlaista kamaa. Tässä on puuhattu. Mm. Sitten tämä ovi tästä.
Sehän on auki. Oho. Jaha. Täällä on tullut vissiin jotta alas. Täällä on tullut koko väliin katto alas. Oho. Se tarkoittaa sitä, että tuossa lämmössä kerroksessa on lattia alla. Kyllä. Ei tänne ole mitään asiaa. Tämä on saunaosasto varmaan. Niin on ollut varmaan. Ensin jotta säilytystiloja, tuolla on sauna tuolla. Hirviäkään tänne mä en. Mm. Siinä on muuten joku tillikka tai semmonen. Mm. Ei kun... Mikä tämä on? Joku Petromaxi. Tuossa on muuten... Tuossa on toinen. Toinenkin semmonen. Niin on. Joo, kyllä tuo näyttää siltä tuo... Tuolla on pulloja korissa. Tuolla on poikkikin noita puita. Niin on. Renkaita. Joo. Siellähän on rengat ojennuksessa. No niin. On ihan Hiihtoliiton hyväksymät maalit. Joo, on ajettu muuten tarkkaan. Se on joku piiri. Mikä piiri siinä on? Joku viiri. Vuolta 42. Sehän on jo jonkin ikäinen lehti. On. Näitä on useampi tässä. Joo. Tää ei kyllä niinku houkuttele millään muotoa menemään. Täällä on ovi. Mä veikkaan, että se on saana ovi. Joo. Se on sähkökeskus tuolla. Nyt jätän taikasanaa sanomatta. Tuosta paistaa ikävästi päivä. Varjeltava kosteudelta. Ja vakiojauhoja. Tänne voisi ehkä mennä, mutta en kyllä lähde. On sen verran heikon näköinen esitys. Just. Tarttuu ovi käsiin kiinni, kun yrittää kiinni laittaa. Joten jätän oven auki. Kyllä, on. Nyt on pakko tehdä näin, koska rutisoi jo siihen malliin kivasti. Että... Kyllä. Jos lähdemme katsomaan tuolla ulkopuolella. Kyllä. Pyrimme vilkkaasti ulkoilmaan. Tästä näin. Onpa melkoinen tunkkanen keli tuolla. Joo. Hui hui. Eipä ihan eilen ole. Onhan nyt välillä tippunut rappusetkin, mutta... On. Ovet on jäänyt ennenkin kätteen, mutta... Tästä on komia talo. Tää on ollut hieno. Kyllä. Aika isolta niin kuin näin. Kyllä. Säätehaltija aion meidät pois sieltä. Näyttää tulevan sade tänne. Tuossa. Siinä on. Siellä olisi ovi auki, mutta tuosta ei sinne ole käyminen. Joo, ei. Taitaa olla niin, että nuo kaiteet pitää vielä pystyssä tuota. Niin taitaa olla. Sitten kun ne antaa periksi, niin... Joo, sit se lähtee. Niitä kahtaa lopullisesti. Kiedetäänpä tuolle toiselle puolelle vielä. On siellä, kato laipio. Näkyy eteisestäkin tässä. Ehkä tuo sisäistäminen riitti. Sillä on tosi huonossa kunnossa tämä talo. On. Tämä kuuluu siihen menetettyjen listalle. Kyllä. Menetettyjen mahdollisuuksien lista. Kyllä. Todennäköisesti mitään ehje ei ole tässä talossa. Ei varmaan. Otetaanpas tuosta vielä. Täältä sivusta näkee hyvin tuonne. Ne on hyvin ja hyvin, mutta... Kyllähän tuosta. Kyllä siitä. Siinä se on. Kameran pialla on vettä. No. Tavuta, että japanilainen on tehnyt vesitiiviin kameran. Siinä on kellari ikkuna. Tai sen autotalli tekninen tila. Niin. Yläkerran. Tikkaat siinä. Näinköhän irtoisi seinästä, jos lähtisi kiipeämään? No, tämä on kunnon huomioon ottaa. Voi olla mahdollista, että tulisi vähän semmoista
selkä edellä keikkaa. Kuulisiko Tartsan huuto siitä, kun lähti tuonne kuusikkoon kohtumaan? Voisi kuulua tuota enemmänkin. Kyllä, voisi olla ne kuuluisia suomalaisia voimasanoja. Näin on. Tuo talo näyttää tyhjennetyltä kyllä. Niin näyttää. Ei siinä kun en jää sissäni. Ei. Ei. Joo, mutta. Kierretäänkö vielä tuohon taakse? Jos tästä jää se läpi. Noin, kyllä se nyt jotenkin. Sanotaan, että nuon. Siellä on hieno, tässä on ollut tuommoinen parveke tuolla. Tässä on pieniä kärpäsiä kiipeilemässä. Takaan. Tuostapa se. Päästään sitä vähän ihastelemaan. Joo. Siinä on ollut joo, ensi. Tuosta on jotakin otettu pois. Niin. On selvästi sahattu noita puita. Joo, niin on. Et siellä on tippunut jo. Mm. Tää on siis ihan totaalituhon kokenut on. Talo. Tuntuu, että kun tulee isompi tuulenpuuska, niin tää pinoutuu kasaksi. Läjäksi. Toivottavasti. On tää sen näköinen. On. Ei ole kyllä ihan eilen näin huonoa tullut vastaan. Ei ole tullut pitkä aika. Näitäkin on aina. Näitäkin on. Mutta meipä voidaan tästä vettäytyä hyvillä mielin kohti seuraavia kohteita, että se on moro. Moro.